Tervetuloa Yrittäjän taloustärppiin. Tänään puhutaan asiantuntijan kanssa yrityksen tilinpäätöksen hyödyistä liiketoiminnalle. Asiantuntija Riikka Palo, missä tilanteessa tilinpäätös on pakollinen osakeyhtiölle ja toiminimelle? Eli osakeyhtiöiden on laadittava tilinpäätös 4 kuukauden kuluessa tilikauden päättymisestä. Toiminimiyrittäjille taas tilinpäätöksen laatiminen on vapaaehtoista, mutta suositeltavaa. Ja toiminimiyrittäjillä tilinpäätöksen laatiminen astuu pakolliseksi silloin, kun tietyt rajat ylittyy. Eli jos 2 peräkkäisenä vuotena liikevaihto ylittyy yli 700 000, taseen loppusumma 350 000 ja henkilöstön lukumäärä yli 10. Eli jos 2 näistä ehdoista täyttyy 2 peräkkäisenä vuotena, niin tällöin myös toiminimen on pakollista laatia. Käytännössä meidän kaikille asiakkaille me laadimme sekä tilinpäätöksen että veroilmoituksen. Veroilmoitus on helpompi antaa sitten, kun tilinpäätös on laadittu ja tilinpäätökseen on jaksotettu tuotot ja kulut oikealle vuodelle. Missä tilanteessa tilinpäätöksestä on hyötyä toiminimiyrittäjälle? Toiminimiyrittäjälle tilinpäätöksestä on etenkin hyötyä silloin, kun yrittäjä hakee vaikka rahoitusta, esimerkiksi asuntolainaa varten, niin tällöin yleensä pankki pyytää toiminimiyrittäjältäkin sitä tilinpäätöstä. Niin tällöin on hyvä, että tilinpäätös on laadittu jo valmiiksi, niin pystytään saamaan rahoituspäätöskin nopeammin. Miten sitten osakeyhtiölle? Osakeyhtiöille on tärkeää, että tilinpäätös on laadittu oikein ja huolellisesti, koska tällöin saadaan tarkempaa kuvaa siitä yrityksen taloudellisesta tilanteesta. Ja osakeyhtiöissä voidaan tarkistella näitä tunnuslukuja, kuten esimerkiksi vakavarautta, maksuvalmiutta, kannattavuutta. Paljonko tämä nyt sitten maksaa tämmöisen tilinpäätöksen teko ja viekö se paljon sen yrittäjän aikaa? Tilinpäätöksen laatiminen on yleensä sen käytetyn työajan mukaan ja se riippuu eniten sitten siitä yrityksen laajuudesta, että kuinka laaja tase sillä yrityksellä on ja sitä kautta, että minkä verran siellä sitten on sitä täsmäytettävää ja jaksotettavaa kirjausta. Eli tilinpäätös ja veroilmoitus on sitten sen käytetyn työajan mukaisesti. Meidän Accountor Go-asiakkaille tilinpäätös ja veroilmoitus on kiinteähintainen ja alkaen 149 € vuodessa. Kiitos näistä neuvoista. Kiitos.